Hello! Nyt ollaankin sitten vähän testaamassa pikku pakkaslenkillä, että mikä se näiden Insta360-kameroiden pakkaskestävyys on. Löytyykö semmoista rajaa, että nämä pirulaiset menee hyytymään? Hyppää starakalle ja tuu ihmettelemään. Näin ikkää. Se olisi kuule nyt semmonen juttu käsillä tässä, että lähdetään pihalle. Lähdetään vähän pihalle. Vähän raikkaaseen pakkaskeliin pikkuselle pyöräretkelle. Ai että miksi? No, mä olin tossa toissapäivänä kuvaamassa näillä uusilla kameroilla. Insta30 Ace Prolla ja Insta30 XL, joka on 360-asteinen kamera. Niin uutta videoa tuossa Karkkilassa Nyhkäläharjulla, että taistelu kylmiä varpaita vastaan. Ja pakkasta oli silloinkin reipas 20 ja mä ajattelin silloin, että mitenköhän nämä kamerat kestää sen. Ja kesti sen kuvaushomma loistavasti. Sitten mä ajattelin, että no pakkohan nämä jotenkin on niin kuin saada hyytymään. Reipas 20 pakkasta, niin mä ajattelin, että mä käyn pienen fillarilenkin ja kamerat pidin koko ajan päällä. No pieni fillarilenkki se olikin, tommonen 30 minuuttia about, mutta ei hyytymisen merkkejä kameroissa. Ukko alkoi hyytymään, se kuvaus on rupeamaan ja pakkasen myötä, niin tartti lähteä sisälle. Ja sit mä tein vielä silleen, että mä kävin tunnin välein pihalla katsomassa, että hyytyykö se kamera. Kamerat, no ei hyytynyt. Joten siksi tällä lenkillä. Täällä on nyt semmonen 24 pakkasta. Ja ajattelin lähteä vähän kokeilemaan, että näiden kameroiden pakkaskestävyyttä. Meneekö se jossain se raja, että nämä hyytyy. Joten pysyhän tarakalla, niin katsotaan, että kuinka pitkälle näissä akkuun riittää. Hyytyykö ne täällä Suomen hyisessä talvessa? Ilma on ihan taivaallinen. Vaikka on pakkasta, niin ei tuule ollenkaan, niin kun tälleen rauhakseen menee, niin ei pääse toi nenänvarsikaan jäätymään tossa noin. Niin lähdetään etsiä hyvä semmonen kahvenkeittopaikka. Ettepäin. Ai. Kyllä ilma kohtelee. Ei pilvenhattaraa taivaalla. Ja sitten oli vielä tänne Pyhäjärveen ja jäälle ajettu tämmönen jäärata. Ei tässä nyt luistella enää pysty, kun on niin tiiviisti lunta tohon tuupannut, mutta mikäs tässä on ajella. Semmonen juttu vielä tästä kamerasta. Tosta Ace Prosta, että aika helppo zoomata tällä. Kaksoisklikkaa vaan
näyttöön, niin pistää zoomia päälle. Editissä nyt sit selviää, että minkämoinen toi on toi kuvanlaatu. Sitten, että huononeeko vai paraneeko vai pysyykö samana. Mutta ainakin näkee paremmin, että alkaa ukolla toi turpajouhet vähän kuuraa vetämään. Mut joo, siis ei nyt pitkään olla vielä ajettu, parikymmentä minuuttia. Ja kameroita tossa aina silloin tällöin laittanut päälle ja kuvannut. Ei mitään ongelmaa käynnistymisen kanssa. Semmonen huomio vielä tähän väliin, että kun mä tein sitä videoa taistelu kylmiä varpaita vastaan, niin aina kun mä en kuvannut näin, mä pidin niin kuin noi kamerat tuolla takialla vyölaukussa. Ja silleen mä tuun toimimaan jatkossakin, vaikka nää nyt tuntuu kestävän mitä vaan. Niin se on kumminkin parempi noille akuille ja kameroille, että ne pitää mahdollisimman lämpöisessä. Mutta tän kelin ja tän videon tarkoitus on testata vähän noiden kameroiden kylmän kestävyyttä. Ja hyvin tuntuu rokkaava. Ei muuta kuin Pyhäjärven jäätä ettepä. Jaha, menikin vähän raskaaksi. Tuuli tuivertanut tähän tämmöstä tiivistä lunta 10-15 senttiä. Eikä loppua näy tälle, niin ehkä tässä kohtaa on viisasta, ettei pyörälle ihan selkänsä märäksi, niin tehdä U-käännös. Tuossa vastarannalla on semmonen Limamäen lava, jossa on ihan nätti ranta. Ja näyttää, että aurinkokin alkaa laskea aika sukkelaan tonne metsän taakse, niin mennään kehittelemään siihen auringonpaisteeseen ne sumpit. Ai. Ei ihan pysy kiskolla. No, onneksi tätä ei ole pitkälti. Niin pääsee taas sille helpompi ajoiselle uralle. Äkkiä nostaa hien pintaa, jos tommosessa raskaassa lumessa joutuis polkeen pitkälti. Ja se ei ole hyvä juttu tämmöisellä pakkaslenkillä. Varsinkaan kun on pysähtymässä kahveelle. Joo, mutta nähdään kahveella. Oho. Hikihän tässä tulee. 20 astetta pakkasta ja selkä märkänä saa mennä. Mutta kameratkin laulaa, niin minkäs teet? Ensimmäistä kertaa otin käyttöön. Oli ajautunut omiin varastoihin tämmönen Ortliipin laukku. Arvattekos mitä tää pitää sisällä? No, taukovaatteet tietenkin. Ai. Pieneen tilaan menevät untuvat. Untuvahousut. Ja sitten on untuva takki. Niin. Tässä kumminkin jonkun aikaa tulee nyt istuttua, niin ettei toi hiki ala tonne sitten pahasti kuivumaan ja tulee äkkiä kylmä, niin
Mä heitän tosta vähän untuvaa niskaa. Ai. Niin saa sitten rauhakseen köllötellä tässä. Keitellä kahvit. Eikä varmaan tuu kylmä. Jos sua tosissaan kiinnostelee se video, mikä nyt on muutaman kertaan mainittu, kun se taistelu kylmiä varpaita vastaan, niin sen löydät Fillaripäiväkirjan YouTubesta. En tiedä, tuleeko ennen tätä videoa vai tämän jälkeen, niin en laita korttia ehkä tohon. Mutta videon kuvauksesta jossain vaiheessa kumminkin linkki siihenkin. Noi. Ai niin, on niin. Keltainen pää, niin pistetään ajopiponkin tilalle, niin merinovillaa. Noin. Onks nyt hyvä? Jaa. Ei muuta kuin sitten kahven keittoa. Katsotaan miten pelittää. Kupilkalta sain uudet tulukset. No on mulla Kupilkalta uusi hieno kuksakin. Mätsää väritkin hyvin. Ja katsotaan vörkkiikö nää. Raaputetaan siitä vähän syttyä kumminkin. Aika hyvä tää tulusta on niin pitkä, niin saa hyvin tohon vauhtia. Nehän toimi hyvin. Nyt kun saadaan tää vielä palaamaankin. Niin. Tai siis syttymään. Ei tainnut olla ongelma. Oi. Noin. Sitten ei muuta kuin vedet kiehumaan. Eikä niitä paljon tarvitse kiehauttaakaan, kun on termarissa valmiiksi vähän keitettyä vettä. Kiehahtaa sitten nopeammin täällä. Ja vähän kahvijuontia helpottamaan, niin otin ihan purukahvia, pikakahvia, niin täällä olisi tosi hankala sitten alkaa putsaamaan niin kuin nokipannukahvin jäljeltä pannua. Niin. Pikakahvit vaan Kupilkan sisään. Kuumat vedet päälle. Kippis. Jes, mä hörppään tässä kupillisen, ehkä 2 kahvia ja nautiskelen tästä talvisesta auringonpaisteesta. Sitten vaan kamat kasaan ja
jatketaan lenkkiä. Katsotaan, että hyytyykö toi kamera vai ei. Ainakaan sen merkkejä se ei näytä ollenkaan, että se niin tekisi. Jes, palataan taas polun päälle. Dodi, se olisi kahvit juotu. Ei, otetaan vielä näin. Klaffi. No niin, se olisi kahvit juotu. Kamerat vörkkii, ovat pirun kylmiä. Sormi meinaa ottaa kovin. Aurinko on jo kovin matalalla. Joten kai tässä tarvii alkaa kotiin päin suunnistamaan. Jes, olipas hyvät kahvit. Ai. Ai, joo. En mä oikein tiedä. Pitäisi varmaan joltain viisaammilta nyt kysyä, että miten nämä kamerat jaksaa porskuttaa täällä pakkasessa. Mutta se ei haittaa, koska juuri tuommoista kameraa sitä itse on kaivannutkin. Ettei tarvitse olla huolissaan, että se on pikku pakkasesta moksiskaa. Ettei sen koko ajan tarvitse olla niin kuin varavirtapankissa kytkettynä kiinni. Niin kuin vanhat GoProt tuppas olemaan. Ai. Joo, ne vanhat GoProthan se on silloin niin 10 sillä perusakulla, niin sehän piru hyytyi joku oli pari astetta pakkasta. Ei se jaksanut porskuttaa. Ja varsinkin kun sitä oli enemmän, niin se piti koko ajan olla niin kuin varavirtapankissa kytkettynä, että se jaksoi niin kuin pysyä käynnissä. Ja mitäs nää sanoo? Ollaan tässä nyt jonkun verran kuvattu ja näyttää sillä yli puolet oleva vielä akkuun jäljelläkin. Kestäisiköhän mun sormet? Kaivaa kännikkää sen verran esiin tosta. Näette, että mä en huijaa. Tuolta vielä. Noin. Niin. Ei sieltä paljon ole akkua kulunut. Ja tässä ollaan oltu jo ulkona pari tuntia. Ja kameraakin laulatettu useamman 10 minuuttia. Mut nyt hanskat käteen ja polun päälle, niin alkaa taas veri kiertää. Ukko meinaa hyytyä, mutta kamerat ei. Ai että, saatiin nätti auringonlasku kokea tämmöisenä pakkaspäivänä. Ai, mielenkiinnolla odotan vähän, niin kuin tästä tulee nyt samalla testattua sitten tää kameroiden hämäräkuvausmahdollisuudet. Pimeällähän näillä ei kuvata yhtään mitään, mutta katsotaan tämmöiset lowlight-olosuhteet nyt sitten samalla. Ihan varmaan tossa 360 asteen kamerassa on huonompi se, niin kuin oli tossa GoPro Maxissakin. Mutta tässä näyttää kuvaa vielä. Aha. Record stopped. Siellä taisi loppua akku. Sieltä taisi loppua akku. Otetaan äkkiä kuvaa, kerkeenkö? Tää aukeaa näin. Näin. Jotain se sanoo. Mä en näe. Recording stopped. Low battery. No siitä sitten kumminkin niin kuin yllättävän nopeasti loppui akku. Tälle retkelle meinaa lähdin täydellä akulla, mutta ehkä se vähän paremmin toimii kesällä. Nyt on tosissaan se 24, jos ei ole enempääkin pakkasta. Pitää heti katsoa toi mittari, kun menee kotiin. Ai. Mut se hyytyi siihen.
vaan sen takia, että akku meni loppumaan. Joo. Mäpä käännän tätä kameraa nyt tonne auringonlaskun suuntaan, kun toi 360 hyyty. Noin. Sehän on mainio kuva kyllä. Niin näette vähän karvaturpaa ja näette vähän sitten laskevaa aurinkoakin. Upeavärinen taivas. Vielä päästään tuossa kohta viimeisiin säteisiin ajamaan. Se on sitten tältä erää tää päivä taputeltu. Ai. Joo. Studiossa pitää sitten jonkinlainen loppubriifi vielä. Että miten tää kamera toimi, kuinka kauan niissä akku kesti tämmössä pakkasessa. Ja kun ei nyt tunnu hyytyvän tää Ace Pro tässä millään, niin se on jätettävä yöksi pihalle. Jätetään se sinne pakkaseen armoille koko yöksi ja katsotaan, että herääkö se sieltä aamulla. Mutta tässä se ei tunnu niinku hyytyvä. Ei sitten niinku millään. Niin. Mä jatkan tästä pyöräilyä takaisin kotiin päin. Mulle tulee tässä semmonen, nyt on ajanut semmonen 6-7 kilometriä. Ja kotia on semmosen 3. Hyvä kympin lenkki. Oikein mainio kympin lenkki ja pirun hyvät kahvit. No niin, ratsasta taas auringonlaskuun sitten. Eli palataan sitten kotistudiolla asiaan. Morjesta. Onpas raikas ja hitokseen mainio pakkaspäivä. Vetihän se leukapielet ihan hyvään kuuraan. Ruuvataan toi tuolta pois, niin on jotain selitettävää. Enkä ruuvaa, jätän sen tohon. Siitähän se näkyykin. Joo. Joo. Ace Pro. Siinä vaan tykyttää eteenpäin ilman mitään ongelmaa. Tästä 360X:stä loppu akku tossa järven jäällä. Joten se niin kuin simahti sen takia. Ei sen takia, että olisi niin kuin liian kylmä, että se olisi antanut jotain virheilmoitusta sille, vaan niin kuin low battery varoitus tuli sille. Toki se johtuu tästä kylmästä ilmasta, että se niin nopeasti hyytyy. Mutta niin kuin tuossa videon alussa sanoin, niin jatkossa mä tuun aina tekemään silleen tämmöisillä pakkaskeleillä, että ne on takin alla, lähellä tuolla ihoa, jossain niin kuin vyötärölaukussa tyyppisessä ratkaisussa. Että ne ei ole tälleen niin kuin pakkasen armoilla viiman kynsiessä niitä. Mutta ihan uskomaton on akkujen kesto. Taitaa olla liki puolet tossakin vielä akkua jäljellä. Ja no näytetään se vielä. Näytetään se vielä, että uskotte. Missä se on se mun kännykkä? Tuolla. Videoja 3 kertaa ja raps. Sieltä. Varmaan niin kun saa käsityksen siitä, että on vielä akkua jäljellä. Ihan hyvin. Vai mitä? Jes.
näköjään tällä tavalla niin kun tämä pakkasen kestävyys ei tule testattua, niin mä kurvaan tästä kotiin, ei ole enää pitkä matka, niin mä jätän ton kamera yöksi pakkasen armoille. Niin katsotaan vielä, että starttaako se sitten siitä aamulla. Ja pidän sitten vielä semmoisen niin loppubriefin. Kerron sitten, että mikä toi akun kesto noin niin kuin suurin piirtein oli tämmöisessä niin kuin -24 asteen pakkasessa. Uskotteko? Yes. Hei, mut palataan sitten vielä asiantiimoilta sieltä fillarikellarista. Se on moro. Aika rapsakkaa täällä tosissaan on. Jätän tän 360-kameran tohon töröttää ja sitten tän Ace Proon tähän viereen. Niin katsotaan sitten, starttaako nää aamulla, kun on yön täällä pakkasessa viettänyt. Mielenkiintoista. Aamulla se selviää sitten, kuin käy. Se on hyvä yötä. Ja moi. Siis niinku ihan älytöntä. Mites taas? Siitähän sekin lähti. Kerrasta käyntiin. Näin. Aika sanattomaksi vetää. Tuleekohan toi ruudun, se vähän tulee toi näyttö tolleen niin kuin pikkasen niin kuin jäljessä, että tuleekohan se näkyviin tohon videolle, mutta aatos on siis nyt ollut se, että kamera ollut testissä, kylmän kestotestissä, koko yön täällä pakkasessa töröttänyt, 26 asteen pakkasessa. Ja nyt tulin tähän ja heti niin kuin kamerat käynnisty sekä Insta30 Ace Pro ja Insta30 X. No, näihin kameroihin ainakin voi luottaa pakkasen kestossa. Aika hurjaa meisinkin. Mutta nyt takkaan tulia ja aamupalaa. Kas tervehdys nyt sitten täältä Fillaripäiväkirjan fillarikellarista. Hei, nyt olisi video melkein valmis. Tuolta retken päältä kun tulin, niin löin kaikki matskut tonne tietokoneelle. Niin mä vähän katoin, että kuinka paljon se sitten myös niin kuin nauhoitti tota materiaalia. Tuolla Insta30 3X:llä niin laskennallinen akun kesto olisi sillä semmoisella normaaliolosuhteissa 81 minuuttia. Se on tosi paljon. Ja nyt sitten tuolla reilu -20 asteen pakkasessa se jakso porskuttaa karvaa vajaa 20 minuuttia. Mikä mun mielestä on aika pirskatin hyvin sekin. Kun ottaa vielä huomioon, että toi kamera oli koko ajan ulkona siinä pakkasessa. Ja sitten tämä Ace Pro vekotin, niin se onkin tykkikone toi. Niin se pysyy käynnissä tuolla ulkona tunnin ja kuvasi siis tunnin materiaalia yhdellä akulla. Ja siinä on laskennallinen aika sitten niin kuin, että sen pitäisi kestää 100 minuuttia. Joten siinä se niin kuin prosenttimäärä kyllä nasahti aika kohilleen tossa, että niin kuin, vaikka on noin kova pakkanen, niin silti se jakso tuolla porskuttaa. Ja kohta alkaisi olemaan editti valmis, niin sitten saatte myös nähdä, että minkämoisissa pakkasilmassa tuolla sitten mentiin ja kuinka kuuraan se parta meni käykolla. Mutta lopputulema näistä kameroista on se, että tämmöisiä mä oon itse odottanut. Ihan huikeita vekottimia. Kestää säätä, kestää pakkasta, vaikuttamatta liikaa siihen akun kestoon. Ja en voi turhaa korostaa sitä, että seuraavalle lenkille mä laitan ne toki sinne takin alle lämpöiseen kamerat ja vara-akut, jolloin ne kestää paremmin ne akut ja myöskin sitten pitää parempaa huolta noista kameroista. Yes. Joten hei, tässä tämmönen aika pitkäkin video näistä kameroista ja niiden toimintakyvystä. Ja tuli siis testattu, että freezing pointtia ei vielä löytynyt noille kameroille. Mutta hei, palataan taas seuraavalla videolla. Se on moro. Mä jatkan tässä tämän Rainan loppuun editoimista.